No niin, tervetuloa taas Keravan kirjastoon. Tervetuloa siellä striimin päässä. Mä oon Tiina Raevaara ja toimin tässä haastattelijana. Ja meillä on tänään täällä esikoiskirjailija Kari Enqvist. Tervetuloa Keravalle. Oli vaikea löytää Kerava, mutta... No ei Kerava ollut vaikeaa, mutta tää on niin iso paikka, että täällä eksyy. Kosmologilla on mittakaavat aina vähän hankalat. Sä oot tosiaan kosmologian emeritusprofessori ja sulta on varmaan 15 tietokirjaa tullut. Mä oon aikaisemminkin vähätellyt Karin tietokirjojen määrää, niin varmaan nytkin tuli vähäteltyä. Mutta no. Tietokirjailijana sä oot kirjoittanut paljon ja sut on palkittu monesti. Oot voittanut Tieto Finlandian ja Lauri Jäntin säätiön palkinnon ja valtion tiedonjulkistamisen palkinnon ja vaikka mitä. Miksi ihmeessä halusit kirjoittaa romaanin? No se on, en tiedä oikeastaan mikä siinä oli, mutta ehkä se on semmoinen juttu, jota on vähän niin kuin aina halunnut, että vois joskus yrittää semmoistakin kirjoittaa. Nyt sitten niin kuin uskaltauduin, kun ajattelin, että mitään ei ole enää menetettävän. Ura on jo takana, niin ei voi saada potkuja enää. Wilson on tosiaan romaanin nimi. Se ilmestyi keväällä. Se sijoittuu tulevaisuuden Suomeen ja Eurooppaan oikeastaan kahteen aikatasoon. Toinen niistä on meillä edessä parin vuoden kuluttua ja toinen noin 50 vuoden päästä. Päähenkilö on tämmöinen nuori psykologi Emilia ja hänen silmin tai hänen näkökulmastaan aika pitkälti seurataan, miten ihmiskunta ja yhteiskunta suhtautuu, kun Jupiterin kiertoradalta huomataan tämmöinen musta kappale, jonka niin kuin olemusta ei millään tutkimuksella saada kiinni. Ja tämän kappaleen muodon takia sillä annetaan nimeksi Wilson. Onko joku tietty asia joka, tai tapahtuma, joka sai sut kirjoittamaan tällaisesta asiasta? Ei oikeastaan, vaan se setti tai setting olisi voinut olla joku toinenkin, mutta et se tuntui sillä lailla sopivalta, että Jupiter on kaukana ja sieltä ei heti saada tietoa. Ja mä niin kuin oikeastaan halusin pohjimmiltaan sitten sondeerata sitä, että miltä tuntuu olla niin kuin tietämättömyydessä. Ja tavallaan sen takia tässä on kaksi aikatasoa, että se tietämättömyys ei ole sellaista, joka menee hetkessä ohi, vaan että se on semmoista niin kuin jatkuvaa jotenkin voisi sanoa ihmisjärjen tuolla puolella olevaa tietämättömyyttä sitten, että miten ihminen tai ihmiset suhtautuu siihen, kun se kuitenkin sitten jollain konkreettisella tavalla on läsnä. Että se olisi, Wilson on voinut olla vaikka joku juttu maapallollakin, että se sinänsä, että missä se on, niin ei niin kuin hirveän tärkeää ollut. Wilsonhan on tämmöinen niin kuin musta joutsen, eli tämmöinen niin kuin hyvin epätodennäköinen tapahtuma, joka kuitenkin tapahtuu ja se ikään kuin katalysoi ihmisissä aikaan, saa aikaan tosi monenlaisia asioita. Liittyykö korona jotenkin tähän? Koronahan oli kuitenkin koronapandemia, myös vähän tämmöinen musta joutsen. Ja ootko sä kirjoittanut tätä koronapandemian aikana? Onko tämä niin kuin epävarmuudessa eläminen jotenkin? No ei, se ei oikeastaan liittynyt koronaan, vaan se niin kuin ajatus oli mulla jo aikaisemmin ja mä aloin sitä jo silleen summittelemaan ja kirjoittamaan jo ennen sitä koronaa ja suurimmaksi osaksi ehkä oli jo kirjoitettu tai ainakin osaltaan kirjoitettu sillä lailla, että sitä piti niin kuin oikeastaan korjata vähän sen koronaolosuhteiden mukaan, että se ei ollut siinä se ajuri, vaikka se tietysti jossain mielessä nyt sattui sitten ehkä vähän kätevästi siihen samaan saumaan.
Mitä kaikkea Wilsonin ilmestyminen aiheuttaa ihmiskunnassa ja yhteiskunnalle tässä kirjassa? Mä laitan sut kertomaan tämän, koska mä en tiedä, kuinka paljon sä haluat paljastaa lukijoille. Niin, no tässä ehkä on niinku semmoista monen tasosta, aina kun tulee jotain, josta ei oikein niinku tarkkaan tiedetä, että mistä siinä on kysymys, niin sitten syntyy kaikenlaisia uskomuksia ja syntyy oikeastaan valeuutisia ja jotkut seuraa jotakin tiettyä uskomuslinjaa ja siihen ehkä usein niin kuin jossain äärialueella siinä on semmoisia lieviä niin kuin uskonnollisia elementtejä myöskin mukana, että ne on ehkä ne pääseikat, että miten on tieto, miten se välittyy ja miten se värittyy ja sitten miten se välittyvä ja värittynyt tieto sitten saa ihmisten mielissä aikaan. Toisaalta se, että on joku tieto, jota tässä tapauksessa siis oikeastaan ole ja kaikki monet haluaisi tietoa, niin sitten on se tunne myös, että tämmöisiin ilmiöihin ei liity pelkästään niin kuin faktat ja faktoidit, vaan siellä on myös se joku tunne, jonka sitten se seikka aiheuttaa. Ja ehkä niin kuin eniten tätä tunnetta tässä sitten halusin niin kuin pohdiskella. Ja sen takia tämä niin kuin ei mun mielestä ole, tämä ei siis omasta mielestäni ei ole science fictionia, ja että se ei sillä lailla, en pyri selvittelemään nyt ja nerokkaiden kosmologien tämmöisiä salapoliisitekoja, joilla sitten selvitetään, että mistä siinä on kysymys, vaan tämä oli oikeastaan enemmän sitä, että minkälaisia tunteita se herättää ihmisissä. Helsingin Sanomien kritiikissä silloin keväällä jotenkin kirjoitettiin tästä satiirina tai satiirinomaisena. Mä otin tämän hirveän tosissaan ja niin kuin vilpittömänä, että mä en sillä tavalla satiiria tunnistanut. Mutta totta kai, kun siinä on näitä tämmöisiä ihmiskunnan reagointitapoja ja just valeuutisia ja kulttien syntymisiä, niin siinä voisi olla jotain satiirinomaista. Kertooko tämä kirja tai kuinka hyvin tämä kuvaa jotenkin sun kuvaa, sun ihmiskuvaa siitä, minkälaisia me ihmiset ollaan reagoijia tai miten me reagoidaan asioihin? No tietysti se välttämättä johonkin mittaan sitä kuvaa, se on ihan selvä juttu, mutta että jos meidän nykymaailmamme on eräänlaista satiiria, niin ei kai sille sitten voi mitään. Ei musta se nyt ollut mitenkään erityisen satiirinen, vaikka siinä on ehkä vähän silleen niin kuin vinosti katsottiin sitten monia toimijoita siinä kirjassa, mutta mä ajattelin, että siinä oikeastaan katsottiin kaikkia vähän vinoon, että siinä ei niin kuin ollut sellaista asetelmaa, että tässä on nyt nämä typerykset ja sitten tässä on nämä fiksut ihmiset, jotka ei ollenkaan mene tämmöiseen mukaan, siinä on pieniä karnevalistisia elementtejä mun mielestä ja tietysti siinä on vähän semmoista lakoniaa myöskin siinä kirjoitustyylissä, joka mä ajattelin, että on samanlaista tyyliä oikeastaan, jota mulla sitten jonkun verran on näissä tietokirjoissakin, että sitä semmoista omaa ääntä on vaikea niin kuin peitellä ja paeta, mutta että ei mulla mitään erityistä pyrkimystä ollut. Sä tosiaan kuitenkin käsittelet monia samantapaisia asioita, mitä sulla on sun tietokirjoissa, mikä täältä nyt olisi hyvä esimerkki. Ne tietysti uskomaton matka uskovien maailmaan. Mutta mitä sit pystyy tekemään kaunokirjassa sellaista, mitä tietokirjassa ei pysty? Miksi sä et tyydy tähän hienoon uraan? No, tietokirjoissa ehkä täytyy aina olla jotain
kun siellä sanotaan lauseita ja esitetään mielipiteitä ja niin edelleen, niiden täytyy olla niin kuin perusteltuja mielipiteitä. Et sanon näin, koska professori Smith on eräässä artikkelissaan todennut. Sen sijaan fiktio on, se on fiktiota ja sitä ei niin kuin sillä lailla tarvitse perustella, vaan siinä voi antaa niin kuin enemmän tavallaan niille omille tuntemuksille vapauden. Voi ikään kuin avata tallin ovet ja antaa niiden runopegasosten nelistää sitten sieltä pois. Että se on sillä lailla vapauttavaa, vaikka se samalla on sitten, tai minulle osoittautuu, että se on aika hankalaa jossain mielessä sillä lailla, että pitää kasassa niin kuin semmoista tarinaa tai narratiivia, jossa ei ole sitten semmoisia selkeitä rajoitteita. Kerro lisää tuosta hankaluudesta tai ylipäätään, minkälaista sitten oli lähteä kirjoittamaan kaunokirjallisuutta. Oliko siinä muita yllätyksiä kuin ehkä tämä hankaluus? No, koska nyt olin tämmöinen nuori ujo esikoiskirjailija, jolla ei ollut mitään aikaisempaa kokemusta, niin tietysti siinä oli tämmöisiä vaikeuksia, että mulla ei ollut oikein tietoa, että miten kirjoja kirjoitetaan ja kyllä siinä oli niin kuin tämmöisiä teknisiä vaikeuksia, että siinä syntyi jotenkin helposti sellaisia niin kuin rönsyjä, joita oli sitten, joista oli vaikea niin kuin sieltä karsia. Sitten siinä tulee semmoisia, joita mä itse kutsun Olavi Paavolainen hetkiksi, jossa Olavi Paavolainen oli se oli tarina siitä, että joku, hän oli jonkun kanssa matkalla jossakin Suomessa ja sitten tämä joku toinen tuli ihan Olavi Paavolaisen hotellihuoneeseen ja tapasi sieltä hartiat nytkyen siinä kirjoituspöydän edessä ja itkemästä ja kysyi sitten, että Olavi, mikä sulla on? Ja Olavi Paavolainen sanoi, että miten kauniisti minä kirjoitan. Että tällaisia. Liikutuit omista sanoistasi. No tällainen se tietysti vaatii sitten se oman nerouden niin kuin karsiminen. Se on joskus vaikeaa. Ja noin, jos vertaa nyt tämmöistä niin kuin tietokirjoittamista, vaikka siinä tietokirjoittamisessakin mulla on ehkä semmoinen tyyli, joka on vähän semmoinen niin kuin narratiivinen. Mutta siinä on kuitenkin. Se tietokirja voi ajatella, että se on alku ja siinä on loppu ja siinä on semmoinen joki tai virta, joka vie siitä alusta loppuun. Ja sinne voi niin kuin harhautua sen joen uomille, mutta ne rinteet on aika jyrkkiä. Että tavallaan, että siinä on koko ajan, että sinne voi niin kuin mennä jonnekin harhailemaan ja selittää jotain, mutta siellä kuitenkin pohjalla siellä on se atomi ja kvarkki ja ne niin kuin vetää sinne kuitenkin sitten. Ja samalla lailla tässä Wilsonissa nyt mulla oli mielessä samanlainen joki, siis mulla oli mielessä alku ja loppu. Että mä tiesin heti, että miten se loppuu. Ja siinä nyt piti niin kuin se joki ikään kuin raivata. Mut siinä se ongelma oli, että siinä ei ollut niin semmoisia jyrkkiä rinteitä, vaan se oli kuin tulva-aluetta, jonne sitten yhtäkkiä niin kuin saattoi harhautua hyvin kauas. Nämä on varmaan tämmöisiä kirjoittamisteknisiä juttuja, jotka sitten niin kuin ehkä hyvät kirjailijat osaa niin kuin luonnostaa ja sitten huonommat oppii ne monen vuoden kokemuksen jälkeen. No ei ole kyllä hyvä kirjailija täälläkään näkynyt, että tuollaista eksymistä ja tulvimistahan se aina on. Mutta onko tieteentekijän taustasta jotain hyötyä romaanin tekemisessä? En oikein usko, että pikemminkin siitä on haittaa, koska siis
tieteen, siis jos nyt ajatellaan vaikka semmoista teoreettista fysiikkaa, jota mä itse tässä edustan, niin ihmiset ajattelee, että se on jotenkin hirvittävän semmoista niin kuin algoritmista, että semmoista raskaalla logiikalla niin kuin päivä aloitetaan 10:00 ja sitten on selvää jo, mitä tapahtuu 10:05 ja niin edelleen. Mutta että itse asiassa semmoinen teoreettinen fysiikka, jossa tutkitaan, koitetaan keksiä uusia asioita, niin se on aika semmoista samanlaista kuin taiteen tekeminen, että se on semmoista luovaa, että pitää keksiä jotain. Että ainoa ero on sitten, että siinä on ne tietyt rajoitteet, että 1+1 pitää olla 2 koko ajan, eikä sitten voi muuta tuota siitä väittää. Se ehkä asettaa sitten jonkunlaisen mentaalisen rajan sille, että miten voi sitä fiktiota kirjoittaa. Jotenkin siinä tulee semmoinen tunne, että tämä täytyy selittää, vaikka varmaan parempi usein olisi, että ei selitettäisi. Mutta kyllä mä ajattelen, että tiedetaustasta usein nousee hirveän vaikuttavia aiheita ja semmoisia jotain säröjä maailmankaikkeuteen, mitä jollain toisella tavanomaisella kirjailijataustalla tekevä ei ehkä löydä. Tässä sanoit, että Wilsonin tämän mustan kappaleen sijaan siellä voisi olla vaan joku ihan mikä tahansa tapahtuma vaikka maapallolla, niin eihän se olisi ollenkaan niin vaikuttava se kirja, että kyllä se semmoinen outous ja vieraus ja kaukana oleminen ja jostain semmoisesta kumpuavat tunteet, mitä se Wilson kantaa mukanaan, niin kyllä se paljolti liittyy siihen, mitä sä tiedät no, siitä. No joo, siis tässä mielessä kyllä on samaa mieltä. Siis mä ajattelin sitä ilmaisua. Mutta että siis jos ajatellaan sitä niin kuin aihetta tai substanssia, niin siinä on tietysti se, että usein sitten tutkijat, niillä on vähän tämmöisiä niin kuin maailmoja syleileviä taipumuksia ja ehkä sieltä niin kuin pikemminkin sieltä kuin painajaisista nousee sitten tämmöistä, en tiedä uskaltaako sitä, sanoin nyt tämmöisessä kirjastossa, mutta kun ei ole lapsia paikalla, niin sanottua diippiä shittiä. Sä oot tieteentekijänä tosi tunnettu. Sä jotenkin sanoit, lukeeko se tuo takakannassa vai mistäköhän mä sen tiedän. Mutta aina kun vaikka tämmöisiä kyselyitä, että suomalaisten pitää nimetä suomalaisia tutkijoita, niin sinähän siellä paistattelet kärkikymmenikössä vähintäänkin. Eli sä oot tehnyt pitkän vaikuttavan uran tieteentekijänä, sä oot tehnyt pitkän vaikuttavan uran tietokirjailijana ja nyt kaunokirja. Mitä sä ajattelet, millä näistä voi eniten vaikuttaa ihmisiin? Mikä lopulta jotenkin vaikuttaa ihmisten ajatteluun ja käytökseen ja siihen, miten me nyt tätä elämäämme eletään ja pallollamme ollaan? No siis mä en tiedä. En oikeastaan kyllä tiedä. Ja eikä mulla oikeastaan ole mitään semmoista missiota, että mä haluaisin nyt vaikuttaa. Että minä tiedän nyt nämä jutut ja mä haluan vaikuttaa jollakin tavoin sitten siihen, mitä ihmiset tekee. Mutta ajatuksia sä varmasti haluat välittää. No jos niitä on, mutta kyllä niinku myös nuo tietokirjat mä oon kirjoittanut ensisijaisesti itselleni. En mä oikeastaan ajattele sillä lailla, että on joku yleisö, jolle nyt pitää jotain antaa. Ja en mä ajattele, että nämä on tämmöisiä asioita, jotka mä haluaisin, niinku jos mä olisin 16-vuotiaana olisin kirjastossa ollut ja siellä olisi ollut tollaisia kirjoja, niin mä ajattelin, että mä olisin halunnut lukea niitä silloin. Ja kun niitä ei ole, niin sitten pitää itse kirjoittaa. Että jossain mielessä mä kirjoitan kyllä niitä itselleni ja sitten jotenkin huijaan VSO:n kustantamaan ne. Ja,
Ja sitten jos jotkut ihmiset niistä saa jotain, niin se on niin kuin ekstra bonus. Mutta en mä oikeastaan kyllä ajattele, että siinä on, että mun pitäisi punnita nyt, että miten mä saavutan niin kuin parhaan impaktin. Ja itse asiassa näissä monissa kirjoissa siis sillä lailla, niitä on nyt, niin kuin voi sanoa, että niitä on niin kuin, tavallaan ne on monia otettu niin kuin väärin just sen takia, että on ajateltu, että tässä on nyt joku saarnamies asialla, joka haluaa niin kuin tätä ja tätä ja tätä sanoa, kun oikeasti sinne on niin kuin yksin puhelua. Ja itse asiassa se, mihin sä nyt tässä äskettäin viittasit, esimerkiksi tuo uskomaton matka uskovien maailmaan, että sitä on niin kuin sanottu, että se on, olisi jotain tämmöistä uskontokritiikkiä, vaikka se nyt ei ole. Siinä monta kertaa sanotaan eksplisiittisesti, että tämä on kertomus minusta itsestäni. Että se on niin kuin matkakirja, jossa mä tapaan jotakin ja sitten mä niin kuin sitä pohdin, että miten se vaikuttaa minuun, mitä minä ajattelen. Mulla on sellainen olo, että julkisuudessa välillä kaivataan tai halutaan, että joku olisi kauhean ankara ja jotenkin moittisi muita, niin sitä mielellään nostetaan sitten tällaista aspektia esiin, vaikka sitä ei todellisuudessa siellä olisikaan. Et en ole koskaan lukenut sun kirjoja niin ankarana, mitä niistä monesti jotenkin muualla kirjoitetaan. Jos sä kirjoitat noita itsellesi, niin kuinka monta kertaa oot lukenut näin? No sen yhden kerran. Ei niihin sitten oikein kehtaa enää tarttua, kun ne on käsistään päästänyt. Että siellä aina on virheitä kauheasti ja siis sellaisia ihan tyhmiä virheitä tulee paljon, jotka hävettää suunnattomasti. Ja mä en tiedä kuinka monessa kirjassa, kun mä luen paljon niin kuin englanniksi sitä, niin sitten kun siellä pii on silikon, niin sitten mä kirjoitan noihin kirjoihin, että silikonia. Elämä perustuu silikon. Et tällaista kauheata voi tapahtua. No, mistä sä itse vaikutut eniten? Tiedosta, tieteellisestä tiedosta jotenkin puhtaassa muodossa vai tietokirjallisuudesta vai taiteesta, romaanitaiteesta tai miten ylipäätään, mitkä on sulle vaikuttavia kokemuksia? No kyllä molemmat on mulle ollut sellaisia hyvin vaikuttavia. On ollut paljon sellaisia tietokirjoita, mä oon lukenut nuorena ja jotka on sitten jollakin tavalla jättänyt semmoisen vau-elämyksen. Mutta myös sitten on ollut paljon semmoisia niinkö romaaneja, jotka on sitten samalla lailla koskettanut ja jättänyt jonkunlaisen jäljen siihen persoonallisuuteen, jos nyt näin voin sanoa. Että en mä sillä lailla näe, että voi niin kuin sanoa, että no se on nyt tämä tietokirjallisuus aina, tai se on nyt aina tämä romaanipuoli, vaan että kyllä niillä on molemmilla samanlaiset efektit, ja sen takia mä nyt ajattelen kyllä sille, ehkä säkin mä oon ymmärtänyt ajattelen sille, että ei ole niin valtavaa eroa kuitenkaan sen niin kuin fiktion ja faktoidien välillä, että ne jollain lailla on niin kuin samanlaisia. Samaa diippiä sitten ja parhaimmillaan. Niin, kyllä. Wilson oli kirjana lukukokemuksena kauhean semmoinen kypsä ja monikerroksinen. En olisi arvannut esikoiskirjaksi, jos sen olisi tarkistanut kirjailijan nimeä Googlesta. Henkilöt erityisesti on tosi monitahoisia. Sä jotenkin hirveän kivasti tavallaan hahmottelemalla kerrot niistä asioita, et alleviivaa, mut kerrot niin, että niistä syntyy tosi semmoisia luontevia, syviä henkilöitä. Kerro näistä henkilöiden synnystä. Onko joku, kuka sieltä syntyi ensimmäisenä tai minkälaista ylipäätään oli tehdä tämmöisiä fiktiivisiä henkilöitä? No ensimmäinen varmaan oli jonkunlainen päähenkilö Emilia,
jonka ympärillä niin tavallaan sitten rakentui se muu henkilögalleria. Ja ehkä se saattoi olla tyhmästi ajateltu, mutta mä ajattelin, että joku semmoinen todenmukaisuus pitäisi olla tässä, että kun on ihminen A, niin yleensä se tuntee aika monta ihmistä, että sillä lailla sitä henkilögalleriaa tuli siihen, niin kuin, en tiedä, turhan paljon. Ja mulla oli tällainen ajatus myöskin, että se päähenkilön pitää olla nainen sen vuoksi, että mä saan otettua vähän semmoista etäisyyttä. Et jos se olisi ollut mies, niin sit mä olisin pannut sen vinkumaan kaikista mua henkilökohtaisesti koskettavista asioista. Et tällä lailla saatoin, ja sehän ei niinkö, ehkä mun mielestä ei, ne naiset, jotka siinä on, niin vaikka mä yritin niihin panna semmosia niinkö ikään kuin merkkejä, jotka merkkaa ne naisiksi. Sillä lailla, että ne puhuu vaikka jostakin naisten jutuista. Niin, että kuitenkin ne olisi silleen edustas niinkö enemmän semmoista ihmistä kuin sitä sukupuoltaan. Että se oli semmoinen niinkö yksi tekijä siinä sitten. No, mutta sä onnistut tosi hyvin. Ja nyt kun mä mietin, niin mä tosiaan en huomannut kertaakaan mitään sun saarnaavaa ääntä sieltä taustalta, mikä nykyään on monesti itselle lukurasituksena, että kun tuntee paljon kirjailijoita ja kirjoittajia, niin sitten välillä tulee sen olo, että kun lukee heidän teoksiaan, niin ikään kuin kuulee sen suoraan niin kuin sen kirjoittajansa puheena. Tässä ei tullut ollenkaan semmoista. Ja vaikka puhut naisten jutuista, niin ei tullut ollenkaan semmoista teennäistä oloa, että mun mielestä tosi hyvin toimii henkilöt. Muunkinlaisia esimerkkejä välillä on. Nyt kun ei ole lapsia, niin yksi mieskirjailija, niin hän aina naishenkilönsä laittaa halaamaan niin, että heidän rintansa painautuvat yhteen. Ja musta se on aina kauhean jotenkin, että mä en mielestäni itse aina kiinnitä tämmöiseen huomiota. Mutta siis ihan tosi, tosi hyvät henkilöt. Siis mun täytyy, mä voin paljastaa nyt, että kyllä mä tavallaan itseni myös kirjoitin sinne. Ja itse asiassa siellä on yksi henkilö, joka on sieltä epämiellyttävimmästä päästä. Ja hänen nimensä on mun nimeni palindromi. Siitä voi, että tämä on tämmöinen tehtävän anto A, että se voi etsiä sieltä. A, joo, niin, kyllä. Mutta en kyllä huomannut. Tällä Emilian lapsuuden perheellä, mitä tässä ekassa aikatasossa varsinkin kuvataan, niillä on sellainen raivostuttava tapa, että ne ei koskaan puhu totta toisilleen, että aina kierrellään ja kaarellaan ja jätetään kertomatta se olennainen. Oliko tällä joku laajempi merkitys, mitä sä haluat kertoa ihmisistä ja yhteiskunnasta, vai oliko se vaan tapa kommentoida suomalaisten tällaista puhumattomuutta? Ei, mä ajattelin, että tällaisia ihmiset on. Että elämä on aika semmoista pienten valkoisten valheiden niin kuin kertomista. Ja se, että, ja musta on, niin kuin, jos kirjassa niin kuin istuudutaan pöytään ja sitten käydään keskustelua, jossa on niin kuin semmoisia vakavia puolen sivun mittaisia virkkeitä, niin musta semmoista ei elämä ole, vaan ihmiset niin kuin värittää tekemisiä, kun ne puhuu itsestään, ne värittää tekemisiään, kertoo, jos ei nyt valehtele suorastaan, niin ainakin jättää jotain kertomatta tai liioittelee jotain tai vähättelee jotain muuta aspektia. Että ei siihen liittynyt mitään tämmöistä niinku ohjelmallisuutta, vaan mä ajattelin, että tällaista se elämä on. Tai mä en tiedä, ehkä mä liikun väärissä piireissä. Se oli kiehtovasti kuvattu. Sä puhuit tuosta henkilögallerian suuruudesta. Mun mielestä se oli tosi sopiva ja usein tulee sellainen olo, että suomalaiset kirjailijat liikkuukin vähän liian pienellä henkilögallerialla. Että jotenkin vielä oikein korostaen tämmöistä metsäläisyyttä, että ei täällä montaa ihmistäkään ole. Niin tässä oli hyvin ja kaikki pysyi kyllä mielessä, että ketä he ovat, että sillä tavalla ei kyllä ollut ollenkaan liikaa porukkaa. Tässä liikutaan
tässä jälkimmäisessä aikatasossa kuitenkin suht kaukana tulevaisuudessa. Ja siinä nyt sivutaan sen ajan elämäntapaa arjen teknologiassa on kuitenkin paljon uutta. Sä itse puhuit tästä skifi-ajatuksesta, että sä et ajattele, että tämä olisi skifiä, vaikka tulevaisuudessa ollaan ja tulevaisuuden tekniikkaa kuvataan. Ja se tosiaan jää tässä aika luontevasti taka-alalle, että ihmiset ja ihmisten tunteet kuitenkin oletettavasti on 50 vuoden päästä vielä aika samanlaisia kuin nytkin, niin sen kuvaaminen tavallaan on helppoa sitten lukijallekin lukea. Mutta kuinka tärkeää sulle oli päästä spekuloimaan, että minkälaista tulevaisuuden elämä on, oliko se kivaa? Ja no mä itse ajattelin, että siis ensinnäkin, että sinähän ei missään kohtaa kerrota mitään detaljia mistään. Jopa siinä on nyt joku systeemi, joka tavallaan on sitten mitä kännykät on nyt, mutta että siinä ei niinku yhtään selitetä, että miten se nyt toimii. Ja itse asiassa kaikki ne semmoiset vähänkin teknologiaa viittaavat seikat, siinä ne on kaikki sellaisia, jotka on olemassa jo nyt. Et siinä ei ole niinku mitään semmoista jotain hyperkvanttikuutioita, jotka pannaan päähän ja sen jälkeen ollaan Marsissa tai muuta. Et sen takia mä just en ajattele, että se on science fiction. Et siinä ei niinku ole mitään sciencea eikä siinä oikein fictioniakaan sen takia, että kaikki ne, mitä siinä on jo olemassa nyt. Siinä puhutaan droneista. No, meillä on droneja. Se ehkä kaikkein niin fantastisin asia on semmoinen hyperluuppi, joka on siis jonkunlainen magneettijuna, mutta sellaisiakin on nyt esitetty ja ehkä semmoisia joskus on. Ja ehkä niin sinun zeppeliini, joka sekin on olemassa. Et mun mielestä se ei ollut ollenkaan niin tulevaisuuden kuvittu. Jossain mulla on kysyttykin sitä, että minkälainen että tulevaisuus, että miten se nyt sitten tässä on. Ja mä sanon, että tulevaisuus on koko lailla samanlainen kuin tämä päivä. Ja mulla on sellainen perustelu siihen, kun mulla on tätä ikää tullut hiukan, että mä muistan ajan, joka oli 50 vuotta sitten. Me kaikki tiedetään, että 50 vuodessa on tapahtunut valtavasti muutoksia kommunikaatiossa ja muistan, että televisiossa ei ollut värejä ja niin edelleen. Mutta että pohjimmiltaan ei tämä vuosi 2020 ei ole nyt hirveän paljon erilainen verrattuna vuoteen 1970. Et silloin oli televisioita, mutta ne nyt sitten, olikohan silloin jo värejä saattoi ollakin ja Oli puhelimia, mutta ne oli langalla kiinni seinässä ja oli elokuvia ja kaikkea sitä, mitä on nyt, on oli silloinkin. Ja siis mä ajattelen se, että ne kuitenkin hyvin vähän sitten jossain mielessä siinä tunnetasolla vaikuttaa siihen, että miten ihmiset elää. Tämä jotenkin musta on silleen merkillistä, kun mä sitä itse ajattelen. Että vaikka niin kuin toisaalta mä oon valmis myöntämään, että hirveitä hyppäyksiä tuommoisessa teknologiassa, mutta kuitenkin sitten niin kuin ne kaikki on jossain mielessä taustalla, samassa mielessä kuin se lankapuhelin oli siellä eteisen puhelinpöydällä ja pirisi joskus ja niin poispäin. Että joku tämmöinen, musta se on semmoinen virhekuvitelma. Sitten kun näkee, että on semmoisia kauheita niin kuin tulevaisuutta, että 2049 on sitä ja tätä ja ihmiset on ihan zombieina ja ollaan kaulaa myöten vedessä ja niin poispäin. Että ne on semmoisia niin kuin nuorten ihmisten kuvitelmia. Et vanhemmat ihmiset tietää, että ei asiat muutu niin nopeasti kuitenkaan, siis pohjimmiltaan. No, mutta sä teet sen tämä hyvin tässä. Tämä oli diippiä shitti. Yleisökin hiljeni nyt ihan. Mutta siis se on tosi toimivaa. Sä tavallaan mainitset, siellä on esimerkiksi hoivadroideja ja turvadroideja, mutta ne on vaan mainintoja.
ja ne tavallaan nyt vaikuttaa siihen, miten ihminen just siinä kohtauksessa toimii. Mutta ja sellaisia mainitaan, on Japanissa jo. Joo, niin on, just näitä hyljeä hoivadroideja. Että sä tavallaan mainitset ne siinä, kun sä mainitset parvekkeen tai ikkunan tai jotain, joo, mikä nyt siihen sen ihmisen tekemiseen sillä hetkellä vaikuttaa. Skifi-kirjallisuudessa puhutaan infodumppauksesta, eli tarkoitetaan just sitä, että kirjailija rakastuu siihen johonkin tekniseen spekulaatioon ja tulevaisuuden kuvaan, ja sitten se käyttää mielettömästi tilaa siihen, että se kertoo sen yksityiskohtia ja kuvailee sitä tiedettä sen takana ja just perustelee sitä. Oliko sinulla kuitenkin jotain tämmöisiä kiusauksia, että sä olisit vähän halunnut vaikka sinne sen Wilsonin pariin tuoda enemmän tämmöistä tieteellistä infodumppausta? No ei oikeastaan, kun mua itseään, siis kun lukee just tämmöistä tulevaisuusfiktiota, niin mua tosiaan hirveästi häiritsee just tämmöinen, mä en ole kuullut tämmöistä infodumppausta, mutta se on hyvä sana, siis jossa epätoivoisesti kehitellään semmoisia täysin epäuskottavia teorioita siitä, että miten nyt joku juttu toimii. Ei mulla siinä oikein mitään sellaista. Päinvastoin mä yritin mahdollisimman paljon niin pitää taustalla kaikki ne tekniikan, mutta kuitenkin antaa jotenkin implisiittisesti kuvan, että asiat nyt on vähän eri lailla kuin tänään. Ei paljon, mutta kuitenkin jollain lailla eri lailla. Siis se ainoa, mikä mä olin silleen niin ihan käsittämättömän tyytyväinen itseeni noin myöhemmin, oli se, että siinä kirjassahan sitten 50 vuoden päästä Venäjä on roistovaltio ja romahtanut. Tässä kirjassa esiintyy myös Kerava. Tässä on yksi sivuhenkilö, jolla ei elämässä mene kauhean hyvin. Ja hän on vähän semmoinen ei niin kauniissa valossa esitetty ihminen. Siihen nähden on kummallista, että et löytänyt tänne. Miksi Keravalle päätyi just tämmöinen henkilö? No, jaa. Hyvä kysymys tietysti. No, siinä oli henkilö, joka hänen ei ollut syrjäytynyt. Ehkä mä luulen, että se oli itse asiassa sen takia vaan, että siinä piti olla henkilö, joka nyt ei asu sitten missään siinä ihan Helsingin keskustassa, vaan jossakin muualla. Ja Kerava on semmoinen mukava nimi. Siis se oli ehkä niin kuin soinnillisista syistä, että jos se olisi Järvenpää, niin sehän olisi kuulostaisi ihan hirveä. Mutta Kerava on semmoinen hyvä soundi. Joo, no yritetään uskoa tämä selitys. Sä kirjoitit sun viimeisessä Ylen verkkosivuilla löytyvässä kolumnissa, että me eletään tämmöisessä historian murtokohdassa, joka nyt vähintäänkin 25 vuotta leimaa kovasti tätä meidän elämää. Millaista on? Tässähän nyt on viimeiset vuodet ollut tämmöistä monen mielestä kauhean historiallista aikaa. Miltä tuntuu spekuloida tulevaisuudella, kun on tällaiset ajat menossa? Sä puhuit nyt itse tästä Venäjä-aspektista. Tuntuiko jotenkin pelottavalta miettiä, että miten asiat oikein meneekään, vai oliko se vaan hauskaa jotenkin ylijumalana siinä toimia, että mitäs tässä kävisi? No ei siihen liittynyt mitään tämmöisiä fiiliksiä, mutta siis tämä ehkä nyt osaltaan kyllä liittyy tähän, mitä aikaisemmin puhuttiin siitä, että kuinka tulevaisuus on samanlainen, enemmän tai vähemmän samanlainen kuin tämäkin päivä. Ja siihen, kuinka, niin kuin, mitä mä sanoin, että nuoret ihmiset kuvittelee, että 10 vuoden päästä on jotenkin kaikki ihan toisin. Niin mä luulen, että se, jotka on vähän niin kuin, iäkkäämpiä, on omassa elämässään saanut kokea, että on niin kuin semmoinen joku vitka, miten asiat muuttuu. Että jos nyt joku yhtäkkiä muuttuu suunnattomasti, niin kuin voi sanoa, että tämä Euroopan tilanne, Venäjän käyttäytymisen on ollut valtava tämmöinen äkillinen suuri muutos, että niillä kaikilla tämmöisillä muutoksilla on semmoinen tietty vitka, ja vain nuori ihminen voi kuvitella, että 2 vuoden päästä niin on vain sinä voit kuvitella.
että tuota, parin vuoden päästä tuota, asiat on niin kuin jotenkin taas samalla lailla. Vaan kyllä se on niin kuin kummallisella tavalla. Ja en tiedä, johtuuko se niin kuin siitä, kun mä nyt otin siinä vähän hatusta siinä kolumnissa ne neljännesvuosisadan ja se nyt ei ihan tosissaan tietysti ollut, mutta kyllä siinä voi olla joku semmoinen perä, että neljännesvuosisata on sitten niin kuin sukupolvi, että täytyy niin kuin kasvaa ihmisiä, jotka ei ole tota, kokenut sitä murtokohtaa, niin että he voi unohtaa sen, mutta että ei sekään nyt ole tota, aina niin, että se riittää se neljännesvuosisata. Tässä on hirveästi kaikenlaisia herkullisia sivujuonteita tässä kirjassa, varsinkin just siinä, miten ihmiset suhtautuu tähän Wilsoniin ja mitä kaikkea se muuttaa. Mä nyt nostan tästä ehkä tämmöisen vähän epäoleellisen esiin. Emilia onnistui yhdessä vaiheessa estämään tämmöisen joukkoampumisen tai ainakin jollain tavalla suht rohkeasti toimimaan siinä. Ja hän sitten joutuu julkisuuteen ensin tämmöisenä sankarina ja tämmöisenä silminnäkijänä, mutta sitten aika nopeasti hän rupeaa muuttuu tällaisessa kaikkien alojen asiantuntijaksi, joka joutuu milloin mitäkin kommentoimaan tai on naisten lehden muuttumisleikissä ja vaikka missä. Oliko tämä joku tämmöinen piikki meidän julkisuus, henkilöjulkisuuden suuntaan vai ehkä sun oman uran suuntaan? No. Minä ajattelin, että se oli tuota hyvin uskollinen selvitys siitä, miten tuota tapahtuu. Ehkä siinä nyt oli vähän semmoista satiiria, mutta että näinhän se usein sitten on, että ihmiset, jotka tulee jonkun seikan takia vähäksi aikaa julkisuuteen, niin niitä sitten kierretetään kaiken näköisissä muuttumisleikeissä ja tämän tyyppisissä, mutta että siinäkin oli sitten oikeastaan, sekin oli siinä esillä, siis hänestä tuli semmoinen minijulkis tavallaan, mutta että se katosi sitten. Että sitten kun siirryttiin, otettiin taas se pitkä harppaus eteenpäin, niin siitä ei ollut jäljellä mitään. Ja jossain mielessä mä itse jotenkin ajattelin, että tässä kirjassa niin kuin, siellä jotenkin siellä tekstin alla kulkee se semmoinen ajatus siitä ajasta. Siinä on epätoivoisia yrityksiä niin kuin verrata aikaa ja vettä ja et kuinka ihmiset hukkuu aikaan samalla lailla kuin veteen voi hukkua. Et siinä on ehkä joku tämmöinen ajatus, että mikään ei muutu, mutta kaikki muuttuu silti. Se toimii hyvin ja tämä edellinen mun esimerkki nyt ehkä siitäkin kertoo, että tämä on myös välillä tavattoman hauska kirja, että mä kyllä nauraskelin tässä, mutta en lukenut silti kauhean satiirinomaisena, että ne oli kuvauksia todellisuudesta, ihan vaan raportoitu siitä, miten tämä toimii. Tästä Wilson-kappaleesta tulee pakkomielle monelle ihmiselle ja tietyllä tapaa tietysti koko ihmiskunnalle. Sitä kappaletta yritetään tutkia hirveän monenlaisin tavoin, röntgensäteen ja erilaisin kaikkein laaserein ja mikroaalloin ja radiotaajuuksiin. Mutta kaikki nämä, mikään ei niin kuin heijastu takaisin, se ei mitään informaatiota suostu luovuttamaan itsestään tämä kappale. Ja tämä on tietysti se, mihin ihmiset turhautuu, että tavallaan me tehdään ja se ei reagoi mitenkään. Ja me ei voida niin kuin peilata itseämme siihen, koska siitä ei heijastu mitään takaisin. Ja mun mielestä tämä on just tässä hirveän toimivaa tässä kirjassa ja ajattelee, että siinä kyllä kuitenkin se sun tieteellinen tausta, millä ei muka ole mitään arvoa tai hyötyä tämmöisen kirjan kirjoittamisessa, niin se nimenomaan tuo sen yhden ison lisän tähän, koska tähän tuo semmoista niin kuin isoa symboliikkaa tai jotain metaforamaisuutta, mihin ihan tavanomainen kirjoittaja ei kyllä pystyisi. Niin, kyllä siinä tietysti näkyy se sellainen, että joka minulla ammatillisesti ja tavallaan myös sitten ehkä näiden harrasteiden kautta siis semmoiset kysymykset siitä, että miten tietoa saadaan ja mikä on tietoa ja sellaiset kysymykset
on niin kuin osaltaan ehkä siellä taustalla sitten myös väikkymässä. En haluaisi hirveästi paljastaa kirjan lopusta. Toisaalta mä aina luotan ihmisten huonoon muistiin, että ne unohtaa saman tien, että mitä tästä puhuttiin, ja lukevat sitten kirjan uteliaina. Tämä jää tavallaan aika auki, ja sitten toisaalta tässä lopussa näkyy semmoinen joku ihmisten raivokkuus just sitä kohtaan, että kun se kappale ei nyt paljasta itseään, että mikä se on. Ja sitten tulee sellainen olo, että tämä on nyt se, mikä ihmiskunta on. Että me ollaan tämmöisiä raivostujia, jotka ei kestä epätietoisuutta ja lopulta tehdään sitten hölmöjä ratkaisuja. Onko tämä sun näkemys meistä? Niin, ehkä siinä myös, ehkä osin näin kyllä joo. Ja ehkä siinä on myös semmoinen niin kuin mukautuminen sitten, että et loppujen lopuksi sitten sanotaan, että no, että ota tunkkis ja että olkoot sitten näin. Mutta siinä ei siinä ehkä kuitenkaan semmoista varsinaista katarttista ole, vaan se tosiaan jää sillä lailla avoimeksi. Se jäi niin kuin mun mielessä jäi monella tavoin avoimeksi, että siinä niin kuin oli erilaisia henkilöitä sitten, joiden rooli jäi oikeastaan avoimeksi. Ja sehän loppuu itse asiassa elokuva lainaukseen. Mä en tiedä, sitäkään ei moni varmaan huomaa, mutta että se loppuu semmoiseen tunnettu elokuva lainaukseen. Sitten toisaalta tämmöinen kesken jääminen, niin sehän sopii tähän aikateemaan, että ei ole mitään suljettua, vaan tälleen jotenkin häivähdetään tässä ajan virrassa ja se jatkaa niin. Sitten. Ja sillä lailla mä itse asiassa ajattelin, en aio sitä tehdä, mutta ajattelin, että jos mä kirjoittaisin jatko-osan, niin siinä elettäisiin vuotta 12 000 ja vieläkään ei olisi selvinnyt, mikä Wilson on. Tiedätkö sä itsekään? En tiedä. Siis mä en tiedä, mikä se on. Ja mulla on jotain, siis mä en oikeasti tiedä. Sillä ei ole fysikaalista selitystä ja mulla on jotain semmoisia ajatuksia, jotka on vähän outoja, mutta ei, ehkä ei niitä nyt paljasteta. Onko yleisöllä kysymyksiä? Odota ihan hetki, tuodaan mikrofoni, niin saadaan tuonne striimin päähän myös. Anteeksi, unohdin sanoa. Niin, en ole kirjaa vielä lukenut, mutta tässä hahmottui mulle semmoinen, että mä voisin kuvitella tämän Wilsonin elämässä tämmöiseksi sattumatekijäksi, koska esimerkiksi tiede koko ajan pystyy faktojen perusteella päättelemään paljon, mutta on olemassa aina tekijä, joka on se elämän mielenkiintoinen elementti, että on olemassa sattuma. Ja tämä on eräänlainen tämä Wilsonin sattuma, jota yritetään niin kuin vangita. Erilainen sattuma voi olla vaikka niin kuin yleisesti ajatella sattumaksi. Et tällainen mulla tuli mieleen, koska jotenkin automaattisesti alkaa heijastamaan sinun kirjailijan taustan tähän kirjaan, ikävä kyllä. Niin, kyllä. Onneksi oli ihan kunniallinen tausta. kyllä toi näkemys musta on ihan myös hyvä ja puolusteltavissa tässä, että se Wilson edustaa jotakin odottamatonta, selittämätöntä ja ehkä niinkö se, mikä siinä on vielä lisänä, on se, että siinä on se pysyväisyys. Että semmoinen joku yksittäinen tapahtuma voi olla, että yhtäkkiä maalipönttö putoaa tuolla jostain viidennestä kerroksesta kadulle. Mutta se on niinkö ainutkertainen tapahtuma. Tässä on niinkö tämmöinen, voisi sanoa, elämän fundamentteihin liittyvä seikka, että se on sit kuitenkin se on pysyvä, että se tuntuu pysyvältä. Saa hirvittävän paljon liikettä ihmisissä, tämmöinen hahmoton, immateriaalinen juttu. Niin. Eli ihminen ehkä yrittää aina kaiken selittää puhki, ja kun se ei tässä onnistu, niin se on niin kuin ihmiskunnalle joku katastrofi. Niin, juuri näin, kyllä. Näin ajattelin, ei mulla siellä oli kommentti.
Joo, mulla ei ole kysymystä, mutta mä luin tämän kirjan heti tuoreeltaan keväällä. Olen semmoinen kirjallisuuden suurkuluttaja ja aion antaa lukijapalautetta. Luen lukupäiväkirjastani noin 10 rivin mittaisen pätkän, joka toimii samalla mainoksena. Okei, hyvä. Kun kosmologi ja kulttuurin moniottelija kirjoittaa romaanin, se ei tietenkään ole mikä tahansa. Wilson on Jupiterin kylkeen ilmestynyt kiertolainen, joka saa yliluonnollisia merkityksiä. Keskeiset henkilöt ovat Elina, Cassandra, Petteri, Elias, Sari ynnä muut. Aikajana vuodesta 2026-2073. Kirja on täynnä ammattikieltä, kiehtovia, älyllisiä, sarkastisia ja humoristisia välähdyksiä. Hoa, yksi henkilöistä, asuu Keravalla yksiössä ja on erikoistunut tekemään kunnallisvalituksia. Outoja tyyppejä, siksi niin kiehtovia. Kiitos kirjasta. Kiitos. Niin siis tällä ei ollut tuolta ketään esikuvaa. Joo, ei kyllä me keravalaiset tunnistettiin. No, mielenkiintoinen kysymys on se, että milloin sinä löysit itsesi, eli mistä lähti liikkeelle, että olitko 5-vuotias vai 7-vuotias vai 10-vuotias? Tämä siis sähän olet tämmöinen hybridi, että sulla joku on vienyt sinua, eli mistä se lähti? Koulussa esimerkiksi mä en ollut mitenkään erityisen hyvä fysiikassa. Mulla oli joskus fysiikka vissiin 5, joka tosi johtui, puolustelen sitä sillä, että sillä oli poika koulussa ja sitten metelöitiin siellä ja opettaja sanoi, että ei täällä tarvi olla, jos se ei kiinnosta. Ja me otettiin se kirjaimellisesti, että sitten kun tuli joulu, niin hän sanoi, että saatte 5, jolle, että koettakaa tulla välillä tunnin. Mutta mä sitten luin paljon kirjallisuutta nuorena kyllä ja sillä lailla, että se kiinnosti mua ja mulla oli vähän tämmöistä harrastelijakirjoittajataustaa ja niin edelleen, ja mä aloitin siis yliopistossa opiskelemalla psykologiaa ja filosofiaa ja kaikkia näitä luin aika pitkälle, kunnes mä sitten tajusin, että musta ei tule psykologia eikä filosofia. Että mulla ei ole, ei rahkeet riitä. Ja sitten mä ajattelin, että kuka tahansa nyt pystyy fysiikkaa lukemaan, että kun täytyy joku ammatti kuitenkin sitten epätoivossa saada. Ja mä ajattelin, että musta tulee joku koulunopettaja, katkeroitunut koulunopettaja tuonne jonnekin Jyväskylään. Mutta sitten elämä on täynnä sattumuksia sitten yhtäkkiä mä pärjäsinkin fysiikassa. Ensimmäisen kerran mä pärjäsin fysiikassa, tuli vastaan kvanttimekaniikka. Se oli mulle, kaikille muille se oli hirveän vaikeaa. Musta se tuntui, että se on hirveän, ihan niin kuin järkeenkäypää ja hirveän helppoa. Ehkä se johtui siitä, että mä en ollut ymmärtänyt sitä aikaisemmasta fysiikasta. Ja se niin kuin tavallaan sitten asiat siitä meni eteenpäin, mutta kuitenkin sitten siellä koko ajan ehkä pienellä liekillä se nuoruuden semmoinen, niin kuin voisi sanoa, kulttuuritausta ja se harrastelijakirjoittaminen sitten jollain lailla eli ja sitten välillä pääsi ryöpsähtämään tuommoiseen metsäpaloksi. Et se on ehkä se tarina siinä sitten on. Se on hieno tarina. Kiitos. Onko vielä muita kysymyksiä? Hyvä. Mä haluaisin tietää vielä, että mitä sulla on työn alla tällä hetkellä. No mulla ei nyt oikein siis sille ole. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Mä en tiedä, että onko musta niin kuin fiktion kirjoittajaksi. Mä oon siitä vähän niin kuin epävarma, että